Sieltä nousee. Roni Osanivalilta oli melkoinen 147 yritys edellisessä treenissä. 81 se kuitenkin tyrehtyi. Ja totuuden nimissä pitää sanoa, että kyllä se olisi ollut super vaikea. Siellä oli punainen ja vihreä päätyvallin vieressä aloituspäädyssä. Mielestäni tuo punainen ollut pussitettavissa oikein mihinkään. Tämä ottelu nyt sitten päättyy. Eight. Nine. Se tuli mieleen. Taas tuli mieleen, että yritetäänkö tässä nyt taas niitä mustia. 16. 17. 24. 25. Meneekö nyt tuonne punaisiin? Menee. Ja pinkin alapuolelta on punainen pelattavissa keskelle. Joten eiköhän tässä nyt nähdä muutama musta. Se on nyt sitten ratkaisun paikka. Kyllä, kyllä. 40 000 puntaa houkuttaa. Kyllä, siinä oli aivan saletti pinkki keskelle. Nyt on aika selkeä, mitä tässä yritetään. Murphyhän oli 49. Ruhr Openin PTC-kisassa aivan liekkeissä tuon mustan kanssa. Se oli huimaa katsottavaa. Voisi lyödä
vihreän ohi 147 ja sinisen ohi 147 ja sitten vielä teki tuon 147 finaalissa. Tämän pitää juosta. 66. Mitäs nyt tehdään? Resti käteen. Niin kuin näette taas, siinä on aivan varma punainen keskelle. Seven. $64. Siinä saako levälle niitä yhtään? Sai, kyllä. Sieltä aukesi se ylipunainen näppärästi. Ai, tässä muuten on erinomainen paikka. $72. Punainen riittää siis freimien ja otteluvoittoon. Siinähän se menee. Nyt sitten jännätään. 10 punaista, 10 mustaa. 81. Edellisessä jäätiin juuri tämä musta meni ohi. Siinä voisi olla mahdollisuus irrottaa punainen vallista. Siinä on omat riskinsä. Siellä jännätään jo. Lähti pelaamaan tuolta keskipunaista pois. Ja kyllä se juoksee näppärästi. Se juoksee tarpeeksi. 89. Tämän ei saa jäädä väärän puolelle kuuseen. $96. 97. Nyt on ensimmäinen näistä kahdesta suuresta lyönnistä. Miten onnistuu? Onko kahden punaisen? Älä jää aivan kiinni palliin. 104. Siellä on. Kyllä. Nyt on jännät paikat. Huhhuh. $112. David Morris viereisellä pöydällä. David Morris, Steven Maguire pistävät liinat kiinni ja alkavat katsoa Ronin pussittelua. Mene pussiin. Meneehän se. Ja miten on musta päällä? Kyllä siinä on tarpeeksi leikkuuta. Sinne menee musta poppa ja ai. 120. Loistava lyönti mustasta. 122. Tämä karkaa hieman. Tulee ruskea päälle. Normaalisti tämä olisi aivan rutiinia. Ai vielä saa jännittää. Kyllä on leikkuuta sinisessä. Ja pinkki ei ole piste. Oi. Reunasta menee. Täydellinen lyönti pinkin päälle. Sinne menee Jari.
miten? No ensin välituuletus. Älä vielä. Musta pussiin ja maaginen 147 on tosiasia. Kyllä! Ronnie O'Sullivan. 147. Se on hänen 13 uransa aikana ammattilaiskilpailuissa ja hänellä on vahva kiinnitys tuohon 40 000 punnan palkintoon maksimisarjasta plus tietenkin 5 000 punnan parhaasta sarjasta palkintoon. 6-0 murskavoitto Matsell. The UK Championship.